Tuntilaiset tulivat tunnilta. Ja he ovat laittamassa nyt koneja pois. Esittelen teille nyt vähän tätä tallia. Eli äsken oli tunti. Tässä on meidän tällaiset ruusukkeet. Se on muutenkin vähän sotkuun. Erkki, se laitan tässä. Täällä on suitsia. Tässä on Rommin suitset. Se on tässä. Tässä on Lumin. Tässä on Kinuskin suitset ja riimu. Tässä on Kassun suitset ja riimu. Tässä on Diandra tällainen. Tässä on Sampadin. Mä hain Kinuskin. Okei, siis menettekö te hyppimään uudestaan? Ei, me mennään viemään. Laitetaan ne laittalle. Aijaa. Tuolla on heinävarasto, tuossa puupalassa lukeekin jo. Ja täällä on sitten näitä hevosia itse karsinoissa. Okei.